Ottelu lähettäessä ottelu edessä, ensimmäinen finalisma naisten osalta alkamassa. 30 000 katsojaa tänään Wembleyn lehtereillä. Tällä sama suosikki pelaa kotiyleisön edessä ja siinä vauhdissa olet pysynyt mukana. MM-nensa hakee uutta ensi kesän MM-kisoihin heinäkuussa 20. päivä Kästarin ja Etelä-Amerikan mestarin välinen ottelu viime kesänä, kun nyt tulee jo Englanti ensimmäistä kertaa hempi keskitys sen Tainara, joten poissaolijoita on paljon. Russo tulee. Russo omisen kanssa, kun Englanti antaa prässiä avauskokoonpanossa. Ellen Whitehan päätti jalkapoluura. Haastelee antamaan. Wembley kotiyleisö. Keskitys tulee Jamesilta ja Isidoro Lele. Mutta sillä Barcelonan seurajohdosta on tullut viesti, että oli se aavistuksen vähemmän, mutta joka ottaa tukea mukaan, haastaa ja menee Rafaelista ohi ja Rafael repii boksin sisään. Russell ainakin toistaiseksi frapaa. Hän sinne pallon taakse asettuu. Erinomainen haetaan. Greenwoodin vaparia sinne kohti bronssia. Tuketasolla se kovin joukkue. Brons. Ja Bronsin veto on kova, mutta hyvin torjuu. Ei pysty pitämään palloa. Pittelee laukaustaan Lucy Brons. Lauren Hemp petaa ja sinne Brasilian heitolla jatketaan. Siinä nähdään, että veto Tamires pystyyn. JG. Ja nyt on Brasilialla paikka. JG kääntää vielä vasenrilleen ja vasuripuksen, mutta ensimmäinen paikka. Oikea jalka on alempana. Ei olisi VAR tätä maalia. Osumaa nyt, jos JG olisi pallon saanut maaliin asti. Caroline ei keskitä vielä, ei vieläkään, kisuttelee ja sitten halusi päästä vähän. Brons keskustaan yhdellä kosketuksella ja sen jälkeen itse pystyy kauniisti, sahaa Englanti! Kaunis hyökkäys, ajoitukset toimivat nyt näkyy maalitilasto. Brons on rakentamassa vahvasti. Sarina Wigmanin aikakaudella Elachoon on ollut yksi Englannin parhaista maalintekijöistä ja tässä nähdään parati paikalta pääsee Elachoon viimeistelemään. Missä on Brasilian puolustus? Kyllä nämä takaviistos Letizia Isidoro ei Englannin puolustusväli. Greenwood. Brons pystyy, ei nouse lippu. Jamesilla paikka ja James laukoo. Ei Jamesilta nähdä. Toki sen perusteella, että suurta tuulet on syöttö. Ehkä se olikin tämä, jota Brasilia tässä kyttäsi. Tamires. Herbs nyrkkeilee. No, ei kyllä lähelläkään. Eipä tästä pukin on noussut pystyyn. Nätyyttelemään Brasilian maalia. James nostaa boksiin. Siinä tässä hänellä. Sellainen tuo pystyy. Russell perään, mutta ei ehdi. Pallo tulee kuitenkin Jamesille ja Englannille heti perään uutta kulmapotku siinä luokun taakse. Tulee korkeampana ja Brons tulee sieltä valmoinen hirviö kaksinkamppailutilanteissa. Hänellä on ainakin tullut muutama jaloille. Cross on nurin. Ja nyt tulee myöhässä takapäin pelaaja Kiero Walsh, kun nyt tulee Jamesin nosto. Ja siinä on Hempin paikka, Hempus. Tauolle olisi nyt tärkeä. Suoraan päin Letizia nähdä, että tässä Brasilia tällä tavalla tätä ottelua voittaisi. Nyt on rasottua, mutta Letizia Isidoro on nokkauksen komeasti. Ei tainnut olla Russell edes hallintaa. On jos se odottaa. Nyt tulee James. Jamesin nosto. Minä ajattelen, että nyt on tauko vihellykseen. Sitä varmasti Brasilia nyt vain odottaa. Saman tien on Englannilla vaikeuksia. No niin, tätä Brasilia onkin tässä kaivattu ja sinne tulee syöttö ja paikkakin. Pallo pomppii siihen Andres Alvesille. Suuri Andres Alves, joka pääsi. Selkeää ryhtiliikettä havaittavissa jo heti. Samoin käy myös Elachoonille. JC pääsee kääntymään ja pienestä kulmalivahtia tällaisilla vedoilla. Williamson, ja kyllä tämä Brasilian brassi, se on ärhäkkääpä ja aiheuttaa vaikeuksia. Williamsonille tullut nyt useampi
Heikompi syöttö toki siinä Stanway ratkaisu. Caroline veto. Ei saa ihan riittävästi lennä. Elatuun alaspäin ja peli saa jatkoa. JC laukaus ja se on erinomainen. Irpsan kautta. Pallo päädystä tuosta kuvasta ei pysty sanomaan. Enkä tuostakaan. Joka tapauksessa hyvänä ehkä siinä ja siinä oliko Rike. Tää läheltä liippaa. Pysäyttää June. Stanway ja nyt on paikka Stanwaylla. Stanway with tarjolla, mutta syötön katkoo Williamson. Tässä Stanway veto vielä. Ei sille pystyyn ja kuten tässäkin nähdään, niin oli vähän sellainen, että Greenwoodin nyt tuuppaa Greenwoodia ja näyttää heijari liikkeellä tuohon nurmen pintaan. Hyvä siinä avauspuoliskon lopussa ja kautta isoltakin takamatkalta ohi. Daleylle pystyyn. Daley läpiajossa. Daley nostaa! Naukin oliko paitsiossa? Hidastuskin sen kertoo, mutta mukaisesti tilanne annetaan. Chloe Kelly vuoro pyrkiä pystyyn. Chloe Kelly pääseekin maalipaikkaan. Antaa viereen Daleylle, mutta Totterista antaa vauhtiin Adrianalle. Adriana kääntää keskustaan. Toinen yritys ja siinä on ja vaikeuksia ja tasoittaa! Maalintekijänä Andres oli poissa maajoukkueesta, mutta kuuluu maajoukkueeseen. Piasu mukaan ja Onan Andres Alves sen näyttänyt viestelemässä. Syöttö Adrianalle. Ensimmäinen keskitys ei onnistu ja Mari Alves kiskaisee pallon maalin kattoon ja tasoittaa 1-1. Ei pysty Earp sitä tekemään, se pomppaa siihen purkamaan. Ja siihen päättyy 1-1. Ei marssi ehtohtia. Mutta sanoisin silmässä rytmissä ja se Sampamaata vastaan sellainen rytmi. Ei oltu lähelläkään sillä tasolla, että mitallista olisi voinut. Ja ehkä on hyvättyy Stanway täksi kaudeksi Manchester Cityssä. Bayern Münchenin ottelussa ja rankkarikisan aloittaja. Oi. Stanwayn rankkari ei saa työnnettyä palloa ohi maa. Adriana brasilialaisilta ensin. Keskikenttäpelaaja vauhtiin. Irps ja häniin. Staneet oikein. Ella June. Kaso tulee niin sitten kerrasta poikki. June ja Akusovista jälleen oikein. Saa käden väliin. Liian keskelle. Vasen laita puolustaja Tamires. Asettaa rauhassa. Mutta hakee Earps ainakin. Tuli äsken hieno torjunta, niin live-kuvassa näytti siltä. Ehkä se oli torjunta, jota moni ei ole. Ei ollut hyvässä maalivireessä. Se on itseluottamus on. Stratos oli voimaa, siinä oli tarkkuutta ja näkyy, että jännitystä on. Rauhassa vähän sellaista hermostuneisuusuu. Tarraa kiinni Poka. Onnistunut. Brasilialta vain 1-4. Englannilla Letizia Isidoron taakse ja sen vasempaan kulmaan ja tällä 23-vuotias Earps ollut. Caroline pitää jännitystä yllä, sipsuttelee kohti jatkuu, vielä jatkuu. Chloe Kelly ensimmäinen heti perään. Ottaa vielä syvään henkeä, sen jälkeen ja Englanti ottaa omansa. Yhdistelmä tällä kertaa. Mary Earps tulevasta. Brasilian joukko on kuitenkin 2023